Tekemistä parempaa keksi. Arki on edessä, mut vastaavat aina. Tänään ei huole, kun harteilla paina. Ja vihdoin koittaa perjantai. Alkosta mä pullon hain. Löydän lämpö vielä mee. Aika on lähteä paikalliseen. Taivaan rantaa lasin. Mä oot kyllä yks kyrväs. Voi nyt hyvä tää, ei kai sinun nyt siihen oo tarvinnut kuusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtään enemmän? Mä vittuun. Entä niistä mäkkeen saatana? Syksen myötä